Tu vendi. Voi vitun Steve. Hyppii koko aika ees. Takana. Betrayal. Let's show him some real firepower. Paraka, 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 petikki. Ei tässä on mitään vitu idea. It's bad, only commandos get back to processing and plants. Nää on typerä kyykkymineistä tuolla näköjään. Onneks. Oi helvet. It may be a good idea to prepare yourself for a confrontation. A critical moment approaches. Step away. When do I get paid? Oh, hey. Your senses betray you as you betrayed me. Ah!
Tästä connectaa uudestaan tähän servoon. Vaihtaa hahmoakin. Niin. Mitä? Mä ei oo pussia. Lei se... Tai miten tätä ihme formia vaihdette, mitä käyttää? Kuu. Mistä F käytöstä? Siis ei vaan mä mennä lightsaber formi. Mitä? Miten tuota saber stylea vaihdette? Keskihiiri tai L. Hmm. Mun keskihiiri ei toimisi. Miten panna L? No ei sekään toimi. Kus se valmiina? Nyt sun pitää katsoa kontrollista. Aha, mun pitää lyö ja sen jälkeen mä vasta pystyn vaihtaa sen justiin. What? Mitä helvetä? Mitä vittu? Osaan kysyä. Näiks mitä mun tapahtuu äijällä? Joo. Tässä on mitään vittu idea. Mä käytän sitten pelin vaikeita klassia, vai ihan toisen. Jedi on vähän vaikea. No ei vaan tässä ole mitään vittu ideaa, että oh. Pystyy vaan lyömään valomiekan läpi vittu nyrkeillä. Ja sitten kun niillä muilla klasseilla on mitään hauskaa mun mielestä. You really don't want politicians to do. You're not all powerful. I will not give in to this. Voi helene! Mikä tolppa saa tuossa? Näin sä vedet? Jep. Mun ihme tolppa on nyt kieltä. Enti kuvaks jättää mut rauhaa, mä koitan tapella. Ja se pitäis olla paljon HP tänään, kun mä heidän granaatteista päin. Okei, objektive, Steve. Sun pakko mennä. Hyvä! Ja hyvä droidika. Vittu on mennyt. Tää oot sinne päin. Tosiaan krypti. Se varmaan, joo se krypti tietää mistä näitä on raketti. Tupa klikkaa krypti kiinni. Tupa hyppi, niin hyppi lentää. Ja E-tä kaskerilla tai enteriä. Oi vittu, sori Steve. No helvetti vilkuli vielä. Vittu. Sky. Kryptik yritti vielä polttaa sen ruumi. Totta kai mä yrittänyt, mä tein niin. Di. Ei, miksi mä otin? Ei. So be it. Mulla on väärä miekka. Ui helvetti, miten toi osuu mitään? Otetaan se kuule, vaikka matsi. Anta tulla. Mitä mun FPS lähti nousi? Nuitottu molemmat näkyä.
No! Niin se meni. Kuolla se meni. Se on siellä laatikon takana. Vittu, mä en pitänyt noin tehdä. Mitä helvettiä? Nää käy, kun mies läppäsee sua, niin hyvä syy sanoa. Ei kyllä. Oman osuuteni. Noniin. Jaha. No way, my fucking... Äkkinä nää. Perkele, sä et kuule... Niin. Etpäs paljon asioita. Haista kakka. Enemmän tyyppi kuin Ventti kuitenkin. No niin. Ryptik, mitä sinä teet? Tuleekin tässä kyllä. Tuleekin tässä. Ouch. Ryptik, tää on susta. Mitä? Eetä! Mitä sulle tapahtuu? Aina se palo hengiltä. Missä ku... Aa. Palo hengiltä? Näin hyvin meni. Let's make this quick. Get out there. Haista sinä. Sä selvisit tosta. Ah, screw you. Tää on haista paska, sä tiedät tää tappelu nyt mitenkään. Screw you. Sitten random mappi ja factor change. Bad game, vaikka sä... Mitäs, Steve? Mutta voititte. Mitä helvettiä? Mitä vittu, Steve? Mut tuli kukki jotain. Kyrttik vaan se hiiri. Hetkinen, what? Pistä wrong side. Etikö ei? Se on mun kässi. Kauskaa. Mun kässi. Meni taas väärälle puolelle. Noistava, noistava. Mulla se on mitään skillejä taas. Siinä meni väärä puolelle. Hyvä hengos meni. Se cyberbullying. Tähän pystyt kryptiktoni. Mä oon... Se putoisit sinne alas sitten. Onks tää oikeesti parempi tässä kuin Ark? Mitä sulle ei siis kryptikin tuoma? Mulla ei ollu mitään skillejä äsken. Pitäis varmaan... Pitäis laittaa varmaan, koska... Se on vähän huono pyyttö. Tiekin nyt Obi-Wani voi pitää. No kun mä sanois valita, mikä mä oon. Mä te puhuin alas. Loistavaa, tipuin alas. Tää meni hyvin. Ai pois. Noin. Tuossa on. Hyvä Cryptic, you can do it. You but you must. Varo soko, nyt tulee joka... Molemmat sun selätkää tulee yksi. Ouch. Et niinku voi tehdä niille mitä. No mä oon kuollu! Oi! What? Sä snaippasit sun oman puolesta. Wow. Snaippas oman puolesta, se veli tee kuulis. Rannat. Tulee tää mun lempi. Ho, vittu. Ai! Ei tuu toi stampilla ainakaan oikein. Granaattikryptik, varo! Ups, ei se oo granaatti. Aha. Aha. Noo. Näppäri. Vois mennä pelataan muuta. Kun tässä on mitään. Älä kryptik, mikä nyt on? Tehän samalla niinku minä aikaa. Niin.
Nyt ei tässä oo mitään vittu ideaa, kun ei tässä saisi harjoitella kunnolla, kun vittu siis tuosta Stania. Tää on just se paras harras, mitä voit ikinä saada. Kuolemalla, no ei ole, kun vittu Stania ampuu koko ajan päähän siellä. Opi siitä. No ei siitä voi oppia mitään. Voi! Counteraa sitä. Ikos sitten, se panosit takaisin häneen. Tai me sitten, ala... tai meitä jotakin piilota jonnekin. Alakertakautta. Alakertakautakin voi mennä niin. Ei, Steven. Pikkusankari. Miten se ei osunut? Minä yritin vain tehdä niinku... Kuis! Yritin vaan niinku... Vaat! Pihäks? Ei vittu! Kuis se mekelet jo! Kuitkin, et sä voit tosta lentää alas. Mä niinku miekkä. Kryptiks, sun kannattaa sen kautta joku toinen klassi nyt, et se toi jedillähän onnistu. Ai voi paska. No niin Krypti. Se on alakennas. Kai. Nice. Oh. Voi. Tapait. Ja se ympäristö pystyy kimmottamaan, niin palasit takaisin häneen. Minä hoitan taas. Mä ehkä kannattaisi itkin ottaa Sable Deflecti päälle. No mä näin sit kyllä. Muut tulee alakerran kautta. Ei. Takana. Minä et suosu siihen. Ai. Moi. Mä näen sut. Oho, ei osunut. Nää vittu, missä muka ammut? Ah, perisi. Mut eihän mennä niinku piti kyllä mun. Kyllä vielä harjoitella ton jedin käyttö, jaha. Good game. Täällä on tapahtunut, kun tämä paikka on rikki. Ui hemmetti, se oli kyllä aika lähellä. Käännä. Oho. Mitä? Kimotiks mä sen sun takas? Kimotiko mä sen sun takas? Vasta! En sitten. Vasta kysymykseen! Tää on vasta. Vasta vittu sit. Ai no pitää saada kun... Ei itse pysty vasta, kun kieli ei käy ihan oikein. Meni kyllä vähän hitoiks. Mitä sä... Kymtsikö? No okei. Okay. Antakaa nyt hänen tehän ties... Vasiiri pohjaa. Pitää sitä pohjassa. No niin, hyvä. Te yritti pudottaa sitä alas. Muistatko se, että Wuhantilla ei pysty rikosottaa? Pystuin vasta mieleen. Wuhantilla ei pysty rikosottaa. Nyt siihen pystyy. Ai eikö pysty? Aha. Onks sillä Saber Deflectia päällä? Onks sun Deflectissä yhtään mitään? 3 pistettä. Okei, okay, näköjään Stormikalla ei pysty Deflectia näköjään. Miten se kimmottaa tonne yhteen paikkaan? Kannattaa liikkuu myös eri suuntaan, eikä tolleen suoraan. Liikku, et, siis... Kun kannattaa käydä kimppuun. Just tolleen. Niin.
Koska kimppuu vaan. Mä en sitä mitä mä olen. Koska sulle ei mene blokki ja blokki se tarvitsee kiinni. Sieltä kun sä kävelet se, et saa häntä ikinä kiinni. Hyppä vaan sinne ja... Oi! Nice! Hyvä! Kyllä se nyt vähän niinku on, riippuu vähän minkälainen pelaaja tulee vasta. Ääh, snaippaa siellä yhtään, kuule. Mitä tapahtuu? Aha. Siis mitä nyt tapahtuu? Kuka lentiä mihin? Mä tapettiin toisen... Jaha, joku Force Light, niin selvä. Nyt tulee tää paha juttu. Tässä kannattaa käy... Joo, noo, kato, hyvä. Kannattaa blokata silloin, kun se yrittää. No, sitä on vähän vaikeampi kyllä ennakoida. Aha. Se otti potku osuma. Kryptik, sä löyt vain kerran. Onks sulla väsihiiri pohjissa ja panaks sä A ja T ja A ja T? Just noin. Noin! Just noin! Näyttää hyvä, nyt näyttää hyvältä. Toi kompo toimii aika hyvin. No nyt näyttää paremmin. Ai. Siihen blokki loppu kesken. Tuo oli ihan hyvää kyllä, kun se veti tommoset kompot. Missä tos meidän nyt on? Aota, pääsee oikein sisälle näkymään. Ei ihan snaipata tolla tavalla. Mulla on tuulekin täällä lavoilla. Haista pikku. Tommonen kakkasakas, sä tulee... Kello on nyt vaan 10. Nyt ottaa huomioon sen. Will you can do it? Mikä tää peli tekee mulle tällä teki? Siis tää Team Speak. Ei vittu perkele. Lessi alas. Niin se kyllä tekee. Tekee niinku... Ei, se oli siinä. Se tekee opettiin. Eiku, ei ollukkaan näkään vielä. Se vielä pitää tehdä vielä. Sulla on pikku laaseri rikko kokonaan se ove. Sinne vaan. Tuolta se juoksee se venti, kun aika kaukaakin. Siinä on se pitää varmaan kirjoittaa. Noni. Nopeeta oli. Nyt tuota se. Joo. Se juoksee. Lyö vaan. Varas tulee siulua. Nyt se blokki. Kato. Joskus kannattaa lähteä muuhunkin suuntaan kuin pelkästään tonne ventikuun kohti, kun se voi johtua aika... Tai se voi koitua vähän niinku blokin menetykseksi. Miks me asut täällä? No, en tiiä. Mä oon ihan ihaskin ilmeisesti. Kato, kryptik sää takaa! Ui. Tätä hyvä. Näet se vielä tossa? Rökkävää kryptik. Sä laitat ottaa takas. Rökkä. Blokkaa koko ajan, pelkkä. Niin, se saa sitä takas aika paljon, mutta... Oi, nyt tästä vaan. Mitä vittua, mä blokkasin ja mun blokki ei sun loppu. Se oli aika loppu kyllä. Loppu, joo. No ei se kyllä loppunut. Oli, punainen oli loppu. Mä nyt kuolen tolle yhdelle sniperille, vittu mä otan ite sniperi sen jälkeen.
Minä pelas! Se... just... Moi! Mitä kuuluu? Haluat se... Piim! Priority on outo. Ammu ampuja ensin. Ei, sit hieman. Näet se nyt, toista on ihan yksi satana sniper. No, pitäisikö ampua sitähän ensin? Niin, pitäisikin. Tämä varten me valitsikin just. Children with lightsabers, all things in time. Step away. Oh, this is going to be easy. That better. Medic. Niin, eikö sä oppinut mitään? En. Ei tuu mitään. That's not how the force works. No. Huono sniper, kun syöntää tuonne ikinä. Mä olis tietää, miten mä saan sen minigunin käyttöön mielellä. They will crush us, grind us into tiny pieces and children with lightsabers, but not Jedi. I think. I have a bad feeling about this. Ai. Au. Vammainen peli. Vähän. Nyt ei se estä sitä faktaa, että tää on vitu vammasta, että sä voit lyöä valoviekan läpi. Toi meni sitä nyt vittu sitä lopeta. Sitä paitsi ei suos nää missä. Jaha. Mitä se kun Steve saa tapettu sitä millä? Kun ei se, kun se... Sitä kenttää tosi järjestävä. Sniperille. Osuuksees. Ei onnistu. Toista on nyt snaippato kryptikin, niin me vaadin mapin vaihto tai me ite vaihansa. Onks se granaatti vielä? Ei, se käytti se oma. Soisi. Aha. Miksi sit kuuluu tommon ääni tosta hemmetin sitistä? Eiku vaan se olikin... Mie ymmärrän, eiku se ei ollutkaan sit vaan se oli... Au. No. Jaa. Hyvä auto. Okei, tämän miksi mä pitän? Tuota jo! Se oli. Jaa, siellä sä oot. Mä olisin teammate, eihän se ollut tarkoitus.
No niin, sit toi yks tulee joku Force paskalaitin ja... No. Vittu. Mata. Ei, tää oli tässä. Ei tohon osu! Ei sitä osu! Mutta ei tohon osu! Paska oli loonista loppu. Authentic, oisko? Joo, mennä vaan. Vähän kevempää. Joo, sitä on tekin sitä rentompia. Mennään vaan menu asti, et se refreshas. Okei. Okay. Muuten refreshas. Miten paljon blokkii tolla stunnin oli? Joo, se on näköjään. Miks musiikit on? Rematch Wendigo! Okei. Miksikä sulla on annettu tommonen kepukka? Koska se on? Ups. Toi vaan huutit on kenellä haaks sulla. Insolence. Now be nice. With resistance, yeah. Ota nyt kumme. Anna mun miekka takas. En! Mikko sattaa? Mistä niitä? Älä sitten, saatana. No mit on nopee? Kato kun siihen osuu. No mit on nopee? Kato nyt! Nää hahmot on vitun nopeit. Nää naurettavan nopeet. Noin. Hitto kun mulla ei 10 HP, kun tää jätkä rupes puhua. Mitä vittua? Mitä? Se vitussa toi on lentänyt mihin. Hyppää kyykki! Oh. Oh, mä tykkään, että toi saattaa tuli kautta lentänyt mihin. Haistas sinä. Ehkä se. Tää on kauhean nopea. Mä oon pelata Kylo Renia. Tää oot pelata seuraavaks. Mikä kryptik? Haluu pelata tällä. No, vaihtakaa te jälkeen. Niin vaankin. Ei, miksi mä tänne menin? Tai sit menkää jonoon. Et Kryptik saa pelata, Kryptik saa pelata. Siis se vaihtaa tavallisen Stotruppin sinulle. Hyperis! Anteeks! Mä oon tyhmä hahmo. Kryppi on niinku juosta siihen eteenpäin. Ei osu. Noniin. Jes. Tuotu! Vittu mikä. Mä vitun tikulla sua justiin lyötiin. Sä vittu se paljon kyllä. Ei ku mikä vitun Rein paska. En mä tiedä, en sanonut mitään. Noin. Mennä liian pitkälle osin vaas. Miks pitää mennä? Moroka! Au. Miksei Snoke voi olla tässä mukana? On niin kyllä taas. Venti kun viereen, niin silleen kesai mun. On niin kyllä nyt sä voit... No, se olit siellä. Kryptikilläkin on toi viitta valkoinen. Mikä tossa on mun? Kertomaan kyllä sitä. Mä kärryttäis painaa. Tämä... Minä et voi, ai! Miks tämä nyt ei toimi? Uuki saatana. Eli karvapallo nyt.
Minä pelastan Vil... Vittu. No tyyvä! Noi! Juoksee näin sitä. Muista krypti kyykkiä, kun Vuki tulee vastaan. Koska se muuten lyö sut hengit. No ei se siltikään auta vittu mitään, kun ei oo vaan slämää. Valomiekka menee vaan kädestä, mutta ei tapahdu yhtään mitään. No joo! No mut silti mä löin sua käteen ja silti vittu mitä ei tapa. Negative. Ptuu näitä granaatteja. Tää vittua! Eiks tää nyrkit yhtä? Anteeks vielä... Ai! Hyvä lauta! Tää vaikuttais kivalta. Noni! Tämä näyttäisikin siihen. Tää johonko se vaan niin helvetti taas. Mistä mua missä? Saatana pysy paikallasi, ahaa! Mitä? Noi! Missä se meidän Wendigo? Oi? Hienolla, kun on kryptikin viitos. Oh-oh. Paikka räjähtää! Tokenilla haaksa kyllä. Helvettiä mä ystiin kuulun. Tokenilla haaksin kyllä. Se huutan tässä koko ajan joka kerran kun me ollaan voittanut. Ui, mistä siellä tuli? Auttakaa! Eikö se tyllä? Mä ly... Kyrpiks sulla on aika hyvä paikka. Me vaan eteenpäin, että no oikeastaan. Mitä? Mitä? Ai voitit silti. Mitä vittu? Ei. Mahoton homma tommonen, ei oo mahdollista. Tulee meille heti reposi siihenkin, että räf. Tää nyt S14-44C on kyllä vähän niinku aika kämäisen näköinen pistoli. Mä tiedän se jossain, ai ai ai. Mitä helvetti? Tu se ei kuollu. Tu se on liian nopea. Tu on liian nopea. Mitä? Mitä vittua? Tu on nyt mennyt kuolla, koska lightsaber on instakill. Vuukilla on vitosti hopet. Ja kuinka paljon mahdollisesti? 400 varmaan. 400 ainakin. Hyvä lyönti kyllä. Vielä hetkinen. Se tää ovi voi tulla. No, niissä. Haista! Charging the weapon.
Kyllä! Kato, mä ikään olin mä tiimin paras. Fact and change.